Muikkunen! Nyt sinä sitten lähet. Niin. Minä olisin halunnut tulla mukaan. Tiedän, mutta minun pitää lähteä yksin. Minä tulin vain sanomaan hyvästi. No hyvästi sitten. Tulethan sinä sitten taas joskus. Tietysti. Ei se ole kuin puolen vuoden vaihto. Onko se minulle? On. Mutta mustikapullohan on sinun arvokkain omaisuutesi. Kyllä. Siksi annankin sen sinulle. Ota siitä ryyppy aina, kun ikävöit minua. Minä otan usein. No, minun pitää nyt kiirehtiä. Sataa jo lunta. Hyvästi, Eetu Muikkunen. Olisin minä voinut sanoa näkeminkin, mutta whatever. Selänkatu peittyi lumeen, ja Ihala Filmsin porukka vaipui uneen. Korjaus! Syttyivät tuleen! Pierasin. Eetu Muikkunen! No, tule takaisin! Sinne meni. Se meni sinne. Se meni sinne. Ja sitten pelataan golfia ja saunataan. Juva etukas. Joo, eikö syö?